Tämän musiikkitunnin tavoite on soittaa yhdessä musiikkikappale. Jotta tähän tavoitteeseen päästään, pitää hioa osataitoja, löytää peruspulssi, osata seurata nuottia. Nuotti näyttää tältä. Laattasoittimet, kirjain vastaa tiettyä laattaa, sävelkorkeutta, pianossa eriväriset tarrat, ääniputket erivärisiä. Laattasoittimet, xylofoni. Jokaisesta laatasta löytyy säveltä vastaava kirjain. Laattasoitinta soitetaan malletilla, pidä mallettia rennosti kädessä. Lyö varovasti. Ääniputket, eri värisiä, lyö pehmeästi maahan. Pianoa soitetaan eri väristen tarrujen avulla, paina alas oikean väriset tarrat nuotin mukaisesti. Työtapa on pistetyöskentely, soitetaan vuorotellen eri soittimia.